piistot ja on pelannut teidän Rönnbrossa. Se on aika huonoa tietämystä, eli en mä tiedä tuhteelle, mutta se on kova saavutus oikeasti. Tämä pelaaja pelasi neljässä NBA-joukkueessa, Detroit Pistonsissa, Phoenix Sunsissa. Sitten oli semmoinen joukkue siihen, että New Orleans Jazz. Sitten tuli myöhemmin Utah Jazz. Ja muistaakseni hän pelasi myös Kansas City Kingsissa, nykyään Sacramento Kings. Ja voitte katsoa sen pelaajan, sen nimi oli Ronnie Lee.